Namaste! Tervetuloa Yin-joogan pariin ja äänimalja-rentoutukseen. Eli aloitetaan laskeutumalla tähän hetkeen. Mulla on tyyny täällä mun takapuolen alla. Sä voit ottaa siellä mukavan asennon. Voit istua näin tai sitten ihan miten itse haluat. Myös jalat suorana. Siellä se on mukava olla siinä. Ja hengitetään syvään sisään. Sä voit laittaa toisen käden tänne vatsalle ja toisen käden tähän sydämelle. Ja aloitetaan sillä hengittämisellä. Voit pitää silmiä auki tai kiinni. Ja hengitetään syvään sisään, aivan sinne vatsaan asti. Ja voit tuntea, miten rintakehäkin nousee. Pidätetään hieman hengitystä ja lasketaan ilma ulos. Tehdään näitä syviä hengenvetoja 3 kertaa. Ja tunne, miten sun keho rentoutuu jokaisella uloshengityksellä. Ja sit sä voit siellä hengittää omaan tahtiin. Vatsaan asti ja sydämeen keuhkoihin asti ja puhaltaa tietoisesti ilmaa ulos. Tunnustella aina, miten käsi kohoaa siellä vatsassa ja sitten keuhkoissa. Sun oman hengityksen tahtiin. Nyt hengittää omaan tahtiin hetken aikaa. Ja sä voit tunnustella, miten sä voit pitää käsiä näin tai päästää ne nyt vapaaksi. Ja sä voit tunnustella, miten istuinlihaksistasi lähtee juuret sinne syvälle äitimaahan. Sä oot nyt juurtunut syvälle. Mä soitan tässä mun juuret maljaa samalla. Sä oot juurtunut sinne syvälle maahan. Jatka hengittämistä oman tahtiisi. Ja sen jälkeen sä voit tuoda sun tietoisuuden siihen sun sydämen kohdalle. Ja sä voit vaikka toisen käden laittaa siihen sydämesi päälle. Hengittää muutamia kertoja sydämeen. Voit hymyillä pienesti. Ja voit sanoa mielessäsi: haluan ottaa sydämen mukaan tähän harjoitukseen. Tuomaan lempeyttä ja armollisuutta itselleni.
tehdä muutamia kertoja rauhassa. Ja sieltä sä voit laskea käden alas tai voit viedä sen tänne päälaelle. Koskettaa kevyesti päälakeasi. Siellä on kruunusakra. Ja sun kruunusakra avautuu. Ja sä voit tuoda sun mielen takaisin sydämeen ja hengitellä rauhassa omaa tahtiisi. Voit tuoda mielen takaisin kehoosi. Ja availla pikkuhiljaa silmiäsi. Mä soitan tätä maljaa tässä merkiksi siitä. Voit avata silmäsi. Ja aloitetaan tämänpäiväinen harjoitus puolikuusarjalla. Elikkä sisäinhengityksellä nosta kädet ylös kohti taivaita. Suorista selkä. Tässä sä voit vaihtaa jalkojen asentoa, jos et halua enää pitää tässä asennossa. Tässä itse asiassa voi vaihtaa vaikka myös polviistunnolle, jos tää on sulle hyvä asento tänään. Eli tässä kädet ylös sisäänhengityksellä. Suorista selkää. Hartiat alas. Ja uloshengityksellä taivuta ensin sinne vasemmalle. Sisäänhengityksellä ylös. Ja uloshengityksellä oikealle. Pidä sun liikkeet. Vähän niin kuin olisit semmoinen kaisla siellä tuulessa. Liikkeet ovat joustavia, pehmeitä. Sisäänhengitys jälleen ja uloshengitys, kallistus. Tehdään vielä kerran molemmat puolet. Ja uloshengitys. Mene sun oman hengityksen tahtiin. Ja tule sitten keskelle. Sisäänhengitys ja uloshengityksellä laske kädet takaisin syliisi. Ja ollaan tässä hetken aikaa. Hengitetään. Ja otetaan sitten vielä edes takaisin. Elikkä sisäänhengitys. Nostetaan kädet. Ja uloshengityksessä pyöristetään selkää. Pää menee kevyesti alas. Sisäänhengitys. Nutkiste. Tuodaan takaisin keskelle. Ja uloshengitys. Taivutetaan selkää notkolle. Ei liikaa, ei nosteta liikaa päätä ylös, vaan sopivasti. Uloshengityksellä. Sisäänhengityksellä tullaan keskelle. Ja uloshengityksellä köyristetään selkää. Sisäänhengityksellä keskelle. Ja uloshengityksellä
Köyristetään selkää. Noin, ja vielä sisäänhengityksellä tullaan takaisin keskelle. Ja uloshengityksellä lasketaan kädet alas. Sieltä jatketaan sitten perusen toukka-asanaan. Eli voit kenties haluta laittaa tyynyä takamuksen alle jälleen kerran. Mä voisin laittaa, koska mulla on nyt vähän on kankea olo, kun en ole aikoihin. Tässä on ollut vähän taukoa joogaamisesta, niin mä otan tänne nyt apuvälineitä. Eli ihan viltillä ja tyynyllä pärjää. Voit istua siihen tyynylle tai matolle. Suoristetaan vähän jalkoja. Ja tässä aluksi voidaan vähän heilutella niitä jalkoja, kun on ollut tossa vähän aikaa. Noin. Pidetään siellä pieni haara-asento. Ja nyt tosiaan voidaan laittaa vähän vilttiä sinne polvien alle. Näin. Jos tarvitset. Ja sitten lantiota voi pienesti työntää sinne taaksepäin. Ihan millin verran. Hengitetään sisään. Ja uloshengityksellä mennään eteenpäin. Ja sitten kun tulee tuntemuksia, niin aletaan pyöristää selkää. Rentoutetaan niska. Rentoutetaan kädet. Hengitä siellä omaan tahtiisi vapaasti. Pidä kätesi rentoina. Älä pakota mitään väkisin, vaan anna jokaisen hengityksen myötä voit antaa asanan syventyä itsestään. Ilman pakottamatta. Rentouta sun kasvot. Pidä vatsa pehmeänä. Sä voit hengittää sinne kireyksiin, jos tunnet sun kehossa jossain. Ja anna niiden kireyksien sulaa pois.
Muista, että sä koska vaan voit tulla pois sieltä asanasta. Jos tuntuu kipua tai puutumista. Tämä on sun harjoitus. Sä voit tulla vaikka nojailemaan käsiin, jos sä haluat, tai selinmakuulle. Jatketaan kohta. Kohta noustaan tästä asanasta, kyllä muutenkin. Ja mä soitan tässä maljaa merkiksi, että voit alkaa hengittää siellä hieman syvempiä hengenvetoja. Ja seuraavalla uloshengityksellä ota käsillä itsesi ylös. Kaikessa rauhassa voit ottaa sieltä apuvälineitä pois. Tyyny pois, jos sulla oli sellainen. Ja käydään sitten selinmakuulle. Hengitellään täällä hetki rauhassa. Voidaan ottaa pari syvempää hengenvetoa. Kuulostella vähän kehoa. Virtaako energia kehossa? Miltä keho tuntuu nyt? Rentoutetaan siellä olkapäät. Ja kasvot. Noin. Ja sitten nostetaan jalat siellä koukkuun. Ja otetaan nyt vasen jalka siihen oikean polven päälle. Ja jos sä haluat, sä voit nyt laittaa esimerkiksi tyynyä sinne sun oikean jalan alle tai blokkia, jos sulla on. Jos tässä jo tuntuu tuntemuksia tarpeeksi. Tai sitten sä voit sieltä jalkojen välistä laittaa kädet ja ottaa kiinni sieltä säärestä, nilkasta, mistä sulle on hyvä. Ja tässä jatka rauhallista hengittämistä. Jos sulla tuntuu kireyksiä, niin voit hengittää niihin. Tunnustele, että sun vatsa on siellä pehmeänä. Et jännitä. Jälleen kerran sä voit hengityksenä olla pehmentää niitä kireyksiä, jos sulla on semmoisia. Pehmentää kehoa. Sä voit sulkea silmiä. Kenties kuulostella
mielenliikkeitä. Mutta tiedostaa sen, että sun ei tarvitse nyt miettiä kauppareissuja esimerkiksi, vaan voit keskittyä siihen vaan hengitykseen tähän hetkeen. Ja tää on taas merkki, että sä voit alkaa hengittää muutamia vähän syvempiä hengenvetoja. Ja seuraavalla uloshengityksellä laske sun jalat sieltä alas, mutta pidä vielä vasen jalka siellä oikean jalan päällä. Nyt sä voit haluta ehkä tänne oikealle puolelle laittaa jotain tyynyä esimerkiksi, koska me kaadetaan tää koko jalkapaketti nyt sinne oikealle puolelle. Sä voit myös ihan suoraan sinne lattialle kaataa jalkasi. Eli vasen jalka on vielä koukussa, polvi sinne ylöspäin. Ja oikea jalkan polvi on sinne oikeaan suuntaan. Ja tuo sitten vasen käsi sinne vasemmalle, hieman yläviistoon. Tää voi kääntyä myös vasemmalle. Otetaan tuosta kello, niin mä näen kauan me ollaan täällä. Oikea käsi voi tulla siihen rennosti pitämään esimerkiksi vasenta polvia hieman ylhäällä. Tai sinne oikean polven päälle, reiden päälle. Tai lattialle, missä sulla on nyt hyvä sille olla. Ja jatketaan tässä hengittelyä. Mä taidan laittaa oikean käden tuonne tukemaan vähän. Ajan vasenta polvea. Tunnetaan pieni kierto siellä vartalossa. Pidetään jälleen kasvot rentoina. Voidaan keskittyä siihen hengitykseen. Omaan tahtiin voit hengittää. Koska vaan voi vähentää niitä apuvälineitä, että nyt musta tuntuu jo, että mä voin ottaa tämän tyynyn pois. Tuohon noin ja vähän antaa sitä vähän syventää kiertoani. Mutta näin ei tarvitse tapahtua. Sinä olet sinun kehosi paras asiantuntija.
Ja sieltä jälleen sä voit ottaa pari syvempää hengitystä. Ja seuraavalla uloshengityksellä vapauta sun jalat sinne koukkuun molemmat ja käänny sinne kylkimakuulle, oikealle kyljelle. Sä voit laittaa oikean käden sinne pääsi alle ja polvet voi olla koukussa. Ja vasen käsi rennosti siinä sun edessä. Ollaan tässä hetki aikaa. Ja sieltä tuu jälleen selin makuulle. Otetaan sitten toinen puoli. Elikkä jalat on siellä koukussa ja nyt oikea jalka tulee siihen vasemman jalan päälle. Ja nyt taas voi sinne vasemman jalkapohjan alle laittaa jotain koroketta. Jos haluat jäädä tähän, jos se on sulle riittävästi. Tai sitten sä voit nostaa sieltä tai laittaa kädet sieltä jalkojen välistä ja ottaa sieltä joko sääristä tai nilkasta kiinni, mikä sulle nyt on hyvä. Ja jatkaa tässä rauhallista hengittelyä. Pidä jälleen vatsasi pehmeänä ja voit keskittyä siihen hengittämiseen. Ja anna hengityksen sulattaa pois kireyksiä kehostasi. Ei väkisin puskemalla vaan. Vaan pehmeästi. Itseäsi kuunnellen. Ja sieltä jälleen ota pari syvempää hengitystä. Ja seuraavalla uloshengityksellä laskee jalkasi alas, mutta pidä vielä se
Oikea jalka siinä päällä. Ja nyt sitten voit laskea koko paketin sinne oikealle puolelle. Voit sinne alle tosiaan laittaa vaikka tyynyä, jos tunnet tarvitsevasi. Oikea käsi menee sinne yläviistoon oikealle. Vasen käsi voi pitää vasenta polvea, tukea sitä ja pää voi kääntyä sinne oikealle puolelle kevyesti. Jatketaan tässä rauhallista hengittämistä. Voit tuntea kenties, miten hengityksesi vapauttaa kireyksiä. Voit antautua tälle asanalle. Muista, voit tulla koska tahansa pois asanasta. Esimerkiksi jo kylkimakuulle, jos tunnet kipua tai puutumista tai jos tulee vahvoja emootioita. Ja sieltä voit ottaa pari syvempää hengitystä. Ja seuraavalla uloshengityksellä vapauta jalkasi sinne molemmat koukkuun päällekkäin ja tule nyt vasemmalle puolelle kylkimakuulle. Ja nyt vasen käsi voi olla siellä pään alla tukemassa päätäsi ja oikea käsi voi olla siinä edessäsi. Ollaan hetki tässä.
Hengitä omaan tahtiisi. Voit tunnustella asanan tuomia vaikutuksia. Voit ottaa muutamia syvempiä hengenvetoja. Tule sitten, haukautetaan sitä manjaa jälleen, tule sitten vielä selinmakuulle. Ja voit nostaa molemmat jalat sinne vielä syliisi apana asanaan. Ja voit vähän pyöritellä kenties jalkojasi. Tai keinutella itseäsi ennen loppusavasanaa ja tulevaa maljarentoutusta vaille. Ollaan hetki siellä. Kenties hieroen selkää mattoon. Tai pitäen jalkoja koukussa sylissäsi ja sulkien hetken silmiä. Ja hengittäen muutamia syviä hengenvetoja. Laske sitten jalkasi rauhassa alas ja voit kenties haluta ottaa vähän vilttiä sinne yllesi. Rentouta kehosi. Mä nousen täällä istumaan. Ja mä alan soittelee sulle maljoja tässä. Sä voit siellä vaan rentoutua. Rentouta sun kasvot, olkapäät, kädet, vatsan seutu. Tee muutamia syviä vatsan hengityksiä. Aivan sinne vatsaan asti ja keuhkot täyteen ilmaa. Rentouta sun lantio. Anna jalkojen olla painavina matossa. Jalkapohjat on tiiviisti siinä matossa kiinni. Kämmenet ylöspäin. Voit vaan olla ja kuunnella kohta alkavaa maljarentoutusta. Tämä on sinun korkeimmaksi parhaaksesi. Voit pienesti myös hymyillä. Kiitos, kiitos, kiitos.
Ja nyt sä voit siellä pikkuhiljaa ottaa hieman syvempiä hengenvetoja. Hengittää sinne vatsaan asti, kenties venytellä vähän raajojasi, nostaa käsiä sinne ylös ja jalkoja suoraksi, pitkiksi eteenpäin. Antaa sinun kehollesi sellaisia liikkeitä, mitä se tuntuu nyt tarvitsevan tässä hetkessä. Ja nosta sieltä sitten jomman kumman kyljen kautta istuma-asentoon. Tähän näin ja voit vielä lopuksi antaa itsellesi vaikka halauksen, kiittää itseäsi, että pidät hyvää huolta itsestäsi. Tämän harjoituksen myötä annoit itsellesi aikaa rentoutua ja pidät hyvää huolta kehostasi. Mutta namaste. Kiitos sinulle ja nähdään taas myöhemmin. Oikein mukavaa ja kaikkea hyvää sinulle.